kaikki katsovat meikäläistä myös PvP. Me pelataan tänään Clash Royale ja tee mulle se hiton date. Tee ykkösdekkiin kuule. Tee mulle dekki. Oh jumala. Skeleton arm. Perse. Clash Royale. Joo, mä vaan ihan hitosti Clash Royale. Clash Royale OP. Vitsi. Vitsi. Miksi sä käytät mirroria? Mirror on hyvä. Miksi otit multa Fireball? Katja, älä... Valkki. Jalkki. Valkki. Onks mä nyt teillä? Please. Koitetaan, please. Koitetaan. Ai jotain saatana laiskella tuli mirroriin. Homo. No mirror on huono. Missä se on huono? Mirror on huono. No ei ole. No on. Mirror on huono. Turpa kiinni, sä et tiedä mitään Clash Royalesta. No ainakin enemmän kuin tästä. Niin. Mikään ei varmaan vaan kaksi. Tää A-levelinen Jonne on täällä mun takana kovisselee isommalle, niin se on ykköseläinen. Oi jumala. Ja tää ketä pelaa mun puhelimella, tää on äijä. Nelosella, eiks niin? Nelosella. Tää nelosella. Se on ykkösluokalla, mutta Mikä sulla on? Veetä. Se jäädytti mun torniin, sitä ne voi ampua. Tää. Ai joo. Joo, restin bitteren. Vois vaan naurattaa. Hyvä dekki. Mä tein joskus hyvä dekki. Mä tulla. Mistä herra? Oh, please. Minä tehdä sitä videota teillekin. Jotain, please. Se soffaan tulla. Tää kerran. Huomenna. Ei tänään. Jees. Please tänään. Älä osta mitään. Please tänään. Please. Tänään. Please. Huomenna. Tän kerran. Huomenna. Minäkin ehkä sovia. No kysytään. Kohta. Joo, kohta se videolla. Mä syötän. Oi jumala, chaija. Mikä on nikä? Okei, skarmittaa ei oo. Laita säkin baby. Laita säkin baby Doradon. Baby skeleton. Baby skeleton, fucking night. Vitsi. Eikä se siihen musketeeriin. Mä koitin siihen musketeeriin. No, meni hyvin. Tee jotain. Entä? Kyllä tarvii. Toi puolustaa ton skeleton. Eiks niin? Kyllä. Ei tossa oo mitään järkeä, koska toi muutenkin menee restin piipperoon. Eiks netti? Laita Skarm tohon eteen. Koska muuten... Tällä tapaa. Jos sä saat Fireball, laita ton toverille. Laita sinne Witsi tonne. Aha. Ei. Tää hävisit. No en hävitin muuta. Sansto! No. Ei Niiro! Tää on vähän hulluttaa, että Santtu, täällä on torni tässä, teki se Fireball, ja se sanoo, että mä oon niin hävinnyt tällä keillä tornilla, oli 117 HP. Joo, pelaa nyt vaan. Laita Prince tonne. Laita On. Ei jumakukka, on se pelaa. No niin, puolet menee tonne ja puolet tonne. Uskon tuo. Se laitetaan tuohon Fireball. Tästä on tuohon keipitään Eikä se laskee. Bitchinä.
Baby Joe. No, kaikkia laittaa! Et niin! Mä näen yhden pistisen prinssin! Niin, mutta nyt pelataan uusi matsi! Mikäli voittaa? Sen jälkeen Me lopetetaan video, eiks niin? Me tehdään kohta uusi. Tai no, tänään vielä tehdään uusi kyllä, mutta... Eiks niin? pistääkö molemmat sen jälkeen? Okei, sulle ei ihan riitä. Riittää. Ok. No. Jomi mobo. Tossa ei mitään järkeä. Lol. Lol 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 lol. No se käytti noin paljon oliko En mä tiedä, se on varmaan mobo. Voi jumaa se meni. Ihan hyvin. Tuolla on ihan kunnon. Jos toi olisi päässyt overille, se olisi rest in peace over. No ei no. Jos toi olisi keliarmia. Onneksi tuo pari... Vissiin joo toi puoli. Mitä järkeä laittaa witsi tohon heti? Koska No joo. se tuo niitä sitten tuo torjuta se on. Mitä sä laitat? Laita nyt voi jotain. Ai ja X-bombin laitat tohon. Tai toi laittaa X-bombin. Hitto. No puolusta tota X-bombin hittoa. No kun hitto kun ei oo eliksiiriä. Ei tarvii rogea juu mun YouTubeen. Mun YouTubeen. Kaikki ne YouTube-videot on yksin mun. Oi jumakauta. Mitä sä teit? Tästä nyt. Ja. Hui! Niin. Tuolta tulee edes pieniskelee kanari. Jumala! Toi ei tee mitään tänne. Laita tonne Prinsa. No se tuhasta on tuolta. Oho, tää. Sen pommittaa se torri. Mä olen voi pyörittää. Miksi toi ei tee tuon damakeen? On se kyllä nyt pienetön. On se nyt. Jumala! On se nyt tunnen oli. Saatiin toi hittoa. Minne se on jäänyt? Puolusta tuon baby tuolta. Eikä. Miksi on tässä tuhoa toista toista? Miten sulla toukokuukin? Tähkiä vaan ole eliksiiriä. Vaateeksi tolle jotain? Jes. Nyt vaan suojaa, nyt vaan suojaa, nyt vaan suojaa, nyt vaan suojaa. Suojaa. Koska silti. Nyt vaan suojelet näitä sun tuupereita. Koska muuten toi on restin tii. No niin nyt vaan silti. Ei! Fuck. Anteeksi toi pieni kirjoilu, mutta teitä ei varmaan. Okei. Mistä tiedät? Nyt mä laitan tälle, ota, good game, good look ja well done. No joo. Miten sä pääsis maareenalle? Open. Tuleeko lege? Nyt sano, että täältä tulee legendari. Please Jeesus, videolle legendari. Aika paska. No joo. Paska. Sori tää mun kirjoilu. Niin. Mutta sori kaikki katsot tää video, jos nyt tässä. Me tehdään tänään myöhemmin, eiks niin video? Moi moi. Siis